Yhteistyössä Big Bank. Lainaa kiinteällä korolla. Tämä on Heikelä Koskelo ykkösellä Purkkiin Media. Tänään tupla pitkä tupla spesiaali. Vieraana on artisti The 69 Eyes -bändistä. Jussi Kussysi, tervetuloa. Kiitos, kunnia olla täällä. Hienoa nähdä sinua, Jussi. Tämäkin ohjelma toteutetaan yhteistyössä Big Bankin kanssa, joka auttaa toteuttamaan unelmia. Ja meinasin, että lähdetään liikkeelle itse asiassa sun unelmasta. Sä olit 7-luokalla, opinto-ohjaaja eli Opo. Tiedustelin sulla luokan edessä, että mikäs on Jussin tulevaisuuden suunnitelma ja mitä sä ilmoitit? Sä ilmoitit jotenkin yksi kantaa, että sä haluat kiertää maailmaa. Ja tuosta on tullut niin kuin eeppisempi, kun mä oon jossain sen maininnut, sitten siihen on palattu. Ja sitten niin kuin mulla oli tuossa vuosipäivä, synttärihaastiksi tehtiin, niin yksi media teki koko jutun sit siitä. Mut se on ihan tosi juttu. Opa kysyi, että kaikki vuorollaan niin kuin, tiedätkö, arat, 7-luokkalaiset, ei uskalla puhua. Sitten no. Petteri sanoi, että no minä menen isän firmaan töihin. Ja sitten mä sanoin, että mä oon rockibändissä ja teen levyjä kierrän maailmaa. Väärä vastaus. Siinä oli se me käsi oikeastaan se nyt tässä, että en mä siitä niinku katkeroitunut siitä. Hän sanoi, että ekaksi se haukkui mut, ja sitten se sanoi, että tässä on jätkä, joka laittaa kaiken yhteen lottokupongin varaan. Joo. Ei siinä mitään. Mutta mä jo silloin niinku hiffasin, että minkä vitun lottokupongin, koska tajutsä kuinka paljon duunia mä joudun tekemään, että mä saan tämän aikaa. Me ollaan vittu Pohjois-Tapiolassa ja mun pitää aikaksi perustaa se bändi, tehdä muutama biisikin, että mä voin tehdä niitä levyjä, sitten saada ne myytyä maailmalle, jotta mä voin mennä sinne tekemään. Et mulla on tässä aika paljon työnsarkaa edessä, että mikä vitun lottokuponki. Joo. Joo, et se vähän harmitti. Sitten mä oon sanonut sen kerran. Ja se oli IS, teki siitä aukeamaan jutun. Niin kuin, Jussi edelleen katkera, niin kuin joka yö näkee painajaisia opostansa, mutta tämmöinen se oli. Mitäs nyt muutama sata keikkaa ja useat kymmenet kiertueet myöhemmin, niin alkaako se tuntua työltä vai vieläkö se maistuu siltä kuin unelmissa 13-kesäisenä? Kai sitten duuniksi voi sanoa, mutta mä en ole kyllä koskaan tehnyt duunia, mistä mä en pitäisi. Sekä että. Kyllä mä voisin uskoa, että mä tekisin sitä, vaikka siitä ei maksettaisi tai meillä ei kävisi keikoilla jengiä, niin kyllä mä silti soittaisin. Että ei sitä musaa musta mihinkään saa veke. Mutta onhan siinä ihan sikana duunia. Silleen, että se hauska juttu on se tunnin keikka ja on paljon muitakin juttuja, mutta ei se. Kyllä niin kuin 30 vuotta seisot lentokoneen turvatarkastuksessa ja venät koneen lähtöön ja istut dösässä yhteenlaskuttuna 25 vuotta niin kuin putkeen 10-12 jätkän kanssa crew mukaan laskettuna, niin ei se aina ole koko ajan niin kuin yhtä juhlaa, mutta kyllä se palkitsee aina se keikka, että sitä aina muistaa, että tämän takia tätä tehdään. Onko se, kun sä sanoit, että sä oot ollut niin kuin itsellesi duunissa, tai sä et ollut sillä tavalla duunissa, joo, niin onko tämä joku sellainen niin kuin klassinen auktoriteetti vastaisuus, mikä tähän on ajanut vai? Sä sen nyt sanoit, mä oon funtsinut sitä, mutta joo. Ja se Opo-juttu oli varmaan myös sellainen, että kukaan ei tule mulle sanelemaan, että miten sun pitää toimia. Että jos mä teen duunia, niin mä teen sitä itselleni ja sama on niin kuin kaikki muutkin. Sitten täytyy ottaa huomioon, että sit kun mulla oli se bändi, niin ekat 10 vuotta, niin eihän siitä mitään liksaa tulla. Me mentiin niin kuin täysin persaukisena ja melkein jätiin niin kuin käytännössä velkaa siitä, että me tehtiin rundeja niin kuin 90-luvulla lama-aikana. Joo. Ja sitten piti keksiä jotain, niin kuin, millä pärjää. Ja niin kuin mä koitin aina miettiä, että mitä mä haluan tehdä. Ja sitten sen jälkeen, että miten siitä voisi kenties ansaita jotain. Semmoista vähän semmoinen streetwise-tyyppistä hommaa ja sillä tiellä edelleen. Niin sanotaan, että on side hustle. Kaikille nuorille pitää olla sellainen. Mitä kaikki juttuja sä oot tehnyt siinä sivussa silloin ensimmäisen 10 vuoden aikana, että sä oot saanut vähän niin kuin voita leivän päälle?
No mä dikkaan, no kaikki, mä dikkaan tota niin rock'n'rollista, kuka ei dikkaisi käydä baareissa ja sit mä tiedän niistä asioista aika paljon ja klubeista. Ja aika ennen internettiä esimerkiksi, muistatteko te, oli semmoinen kuin Clubland. Se oli semmoinen lehtinen, joka oli niinku baaritiskeillä. Sitten sieltä aina näki, että mikä keikka on missäkin ja tolleen noin. Mä jain muun muassa niitä. Et mä tiesin niinku vuonna 1991 tarkalleen, että millaista väkeä käy Roskapankissa ja millaista väkeä käy sit Punavuoressa. Ja mä kävin, siis mun alue oli niinku 200 baaria, mä vedin niitä läpi ja tollaisia duuneja. Sitten myöhemmin baareja tuli nähtyä vähän enemmän ja nyt me mennään saman tien muun johon baarin pyöritykseen, mutta siitä alkoi oppia enemmän. Ja niin kuin 2000-luku kun tuli, niin silloin nyt jonkinnäköistä tienestiä tuli, tai silloin me myytiin kultaa ja platinaa ja levyt oli ykkösenä ja yhtäkkiä oli hirveä kiire ja mentiin ympäri maailmaa niin kuin kirjaimellisesti. Ja sitten mä asuin siinä vaiheessa Hampurissa puoliksi. Mulla oli kyllä yksiö Töölössä kanssa, mutta kuitenkin oli rahat tiukassa. Sitten mä olin, että miten tän nyt niin hoitaisi? No, mä aloin pitää klubi-iltaa. Sitten mä olin DJ-nä klubi-illassa. Sitten se niin jotenkin paisui. Yhtäkkiä mulla oli DJ-rundeja Italiassa ja sitten yhtäkkiä mä oon Berliinin filmifestivaareilla DJ-nä ja Tokion muotinäytöksessä DJ-nä ja sitten jossain vaiheessa mulla oli joku korttikin, mä olin erään baarin niin kuin entertainment manager ja sitten se meni siihen, että Jussi on stara, että voisit sä olla niin kuin DJ erään nimeltä mainitsemattoman yökerhon VIP-tiloissa silleen, että mun duuni oli silleen, että mä oon DJ, mutta siellä oli DJ, joka soitti levyt ja mun duuni oli kaataa skumppaa niille formulatähdille ja jääkiekkoilijoille ja misseille ja dokata niiden kanssa. Mulla on ihan törkeä liksa siinä vielä jotenkin. Ja sitten siinä oli aika hyvin oppinut, varsinkin siellä Hampurin vuosina, se niin kuin infra, että mihin se raha menee, mistä sitä tulee, mikä toimii, mikä ei. Ja koko ajan oli haaveena, että miksei niin kuin tämän tekisi itse niin, että se olisi niin kuin oma. Joo. Ja silleen, ja en mä ole mitään riskejä koskaan pelännyt, ja kaikki sanoo, että sä oot hullu. Joo. Ja meillä on mennyt joka vuosi paremmin, ei jaksas millään covidista jauhaa enää, mutta siksi me pärjättiinkin, että me meni niin helvetin hyvin ennen covidia, että meillä oli puskuri, että me ollaan edelleen olemassa. Joo. Eikö The Riff ollut siis 7 vuotta? 7 vuotta, joo. Mutta ennen kuin mennään vielä tuohon baaripyörittämiseen, niin sinussa on joku sellainen hämmentävä sosiaalinen ominaisuus, mikä tuntuu, että kun sinua seuraa, että on mikä tahansa maailmantähti, että jos Lemmy oli sun seurassa, niin sä et niinku kaihda sitä tilannetta. Onko sinulla kenenkään suhteen tullut sellaista starstruck-momentti, eli sitä, että sinä olet mennyt niinku ihan jäihin sen takia, että siellä on iso maailmantähti ollut kättelemaan sinua? Ei oikein. Johnny Depp veti jalat alta, kun hän soittaa Hollywood Vampires-nimisessä bändissä. Kyllä. Sitten mä sanoin, että tosi siistiä, että meitä kutsutaan Helsinki Vampiresista. Sitten sanoin, että kiitos inspiraatiosta. Sitten mä oh, you're welcome. Okei, siis hän myönsi, että se on otettu tavallaan ei, vähän ei, samaan henkeen. Ei. Hollywood Vampires hän on niin kuin alun perin ollut se jengi, mihin Alice Cooper kuuluu. Se kokoontui Rainbow Bar and Grillissä, mun suosikki mestä edelleenkin, Losissa, jossa niin kuin Alice Cooper taitaa olla aina, joka on hengissä. Siellä dokas Keith Moonit ja Jim Morrisonit ja kaikki muut. Ja Alice on edelleen hengissä. Ja nyt nyt hänellä on sen niminen bändi. Niin, okei. Ja se lukee siellä seinässäkin se Hollywood. Mutta siis se on itse skenet yli 70-luvulta tai näin poispäin. Okei. Muutama päivä sitten tuli uusi sinkku California ulos. Sijoittuu just noihin tunnelmiin. Mitä se California, vieläkö se on niin se rockin mekka? Ei. Okei, hyvä. Ei. Jatka.
No mä en voi puhua 70-luvun ja 80-luvun skenestä, koska mä oon syntynyt 72, että millaista se on ollut silloin, mutta kaikki sanoi 2000-luvulla, että se on niin kuin mennyttä se meno. Mä olin parikymppinen, kun mä menin sinne ekaa kertaa, niin paskat se minkä on, kyllä se skene siellä oli, että niin kuin ekana päivänä, niin kuin, no mä menin sinne, kun Pink kutsui sen tupareihin. Ja sitten siis nyt hetken minä vuonna? Just 2023 tai jotain tollaista. Siinäkin. Tämä on mun paras name droppaus story. Mä olen kertonut tämän niin monesti. Se oli, mä olin Kölnissä, MTV Awards oli Kölnissä. Pinkillä oli siellä keitto ja sitten kaikki asui samassa hotellissa. Ja mentiin hotelli aulabaariin istuun. Niin oli Jon Bon Jovi, Pink ja minä, ja sitten me otettiin siinä jotain koktaileja. Bon Jovi on muuten todellinen herrasmies, ja sitten Pink sanoi, että nyt alkaa väsyttää, että täytyy lähteä Kiitin seurasta, ja kiitti, ja sitten minuutin päästä se assari tulee, että Jussi, go upstairs, Pink wants to party with you. Eli mä feidasin Mr. John Bon Jovi, sorry, että munkin pitää tästä nyt lähteä. Mutta siis sit katsottiin peitiivitä kalsareissa ja puhuttiin paskaa. Sitten sanoin, että sillä on uusi hieno kämppä, että tuttu pareihin. Mä sanoin, totta kai mä tuun. Ja sit, mä en ollut käynyt Losissa sitten. Sitten mä ihmettelin, että onko tää näin pieni kylä. Siis eka päivä siellä vastaan kävelee niin kuin no kaikki elokuvatähdet ja ekana iltana mä oon bileissä, missä on Hugh Hefner ja kaikki nämä puputytöt ja tämä on mahtava mesta ja se oli silloin kaksikymppisellä ja ihan niin kuin mielettömän siistiä ja se jatkuikin sitten tai me päätettiin, että tästä lähtien kaikki videot tehdään Losissa ja sinne jäädään aina, jos on mahissa, mä niin sen aina tein ja 2010 vuoteen saakka me oltiin tosi aktiivisesti niin kuin Jenkeissä, tosi paljon rundattiin niin kuin hyvin monia pitkiä semmoisia 7 viikon rundeja. Mutta 2010 about oli economy crash, että et se näkyi, että kysyntää oli, mutta jengillä ei ollut oikein fyrkkaa. Mutta meillä oli onneksi valinnanvaraa, oli 60 muuta maata, missä rundataan, että meillä oli pitkä breikki, kunnes siellä nyt sit taas on mennyt hyvin, ennen covidia tehtiin just 2 pitkää rundia siellä. Mutta siellä, siellä, niinku, siellä on se musaskene, mä oon tosi iloinen niistä kokemuksista, että on saanut tehdä niinku Grammy-palkitun tuottajan kanssa Losissa levyä Sunset Studiossa. Ja se ilmapiiri siellä on, niinku, kun se on niin tavanomasta siellä, että sä pidät breikin ja käyt kadun vastapäät hakee pizzaa. Sitten pizzamyyjä kysyi sulta, että miten levy etenee, että jemi siihen ja tolleen, niin kuin, jota ei varmasti tapahtuisi, jos tehtäisiin tässä levy ja sä käyt tuosta Talepasta hakee pizzan, niin ei kyllä vittu kiinnostaa sun levy yhtään. Että semmoinen tosi tsemaava siellä. Ja sitten ne bileet oli tosi nastoja ja sitten muista jossain vaiheessa, kun siellä lähti jonkun pitkän 5 viikon jälkeen, mä miettin, että alkaako mun niinku, vähän niinku fokus vähän häviä, et on niinku tässä niinku elämässä varmaan muutakin kuin biletellä Victoria's Secrets-mallien kanssa jossakin. Ihan hirveä tilanne, mutta okei. <okay. laughs> Joo, mutta siis silleen, että sitten niinku alkoi löytää sen, niinku, mistä ihmiset puhuu, että joo, että muovista ja bla bla, ja sitten alkoi huomaa, että hetkinen, täällä on aika paljon näitä rock-tähtiä, jotka käytännössä on ollut rock-tähtiä 20 vuotta sitten, ne on jämähtänyt siihen, ne edelleen jauhaa sitä samaa juttua. Ja nythän niin kuin musateollisuus on, siksi mä sanoin ei, niin se on muuttanut Nashvilleen, siellä tehdään kaikki musa. Ja sitten tosi moni frendi ja tosi moni niin kuin alan ihminen on muuttanut Vegasiin ihan noista verosyistä. Se on kuitenkin niin lähellä. Ja Losin toi... Eikö Nashville on niinku countryn kotipaikka? No, oli, mutta nyt siellä tehdään niinku ihan kaikki. Okei. Okay. Ja parhaat muusikot on siellä ja parhaat studiot ja kaikki tuottajat, jotka on mennyt sinne. Jano. Hei, otetaan tyypit nopeasti teidän tuoreesta videosta.
Kaliforniassa me saadaan näkyä tuohon ruudulle, että voidaan tota, ottaa sitä pienen... Saatko vähän volaa ohjaamosta meille, niin mekin saadaan tää vähän pää nyökkymään. Mut teillä on ollut näissä viimeisissä videoissa niin kimmas aika pääosissa, kuten tässäkin. Joo. Tämähän on niin sanottu lyric-video. Joo, niin. Eli niinku me vaan soitettiin, että teet toi ja tos meni niinku... Tää oli Kaliforniassa tää Jannu, joka joo, joka tehnyt meidän useat videot. Joo. Tää on kuitenkin virallinen musiikkivideo. No joo, nykyään skidit, että se ei ole vaan Spotify, mistä jengi kuuntelee. Että jengi kuuntelee oikeasti. Mullekin tuli yllätyksenä, että YouTube on niinku musiikin kuuntelukanava. Kyllä. Tota, ei varmaan enempää uskalleta näyttää, kohta me saadaan taas tekijäoikeushaaste, missä ei auta edes Jussi 69 läsnä. Mä oon itekin paininut sen kanssa. Mulla oli just joku Instagram-postaus, missä mä en saanut postaa meidän biisiä, kun mä en omista sitä. Mä oon, paperisodalla siitäkin selviäisi, niin. Mutta kellään ei ole siihen niin, kärsivänsä. Niin. Mutta mitä sanoit Kaliforniasta? Niin. Niin toi on ihan totta, että se tuntuu, että se väki, mikä siellä on, niin on niin hypersosiaalista, että se ei edes ole missään muualla Yhdysvalloissa niin sosiaalista kuin se on, että se ruokakaupassa... Joo, mutta mä pidän siitä kuitenkin, joo. Niin kuin edelleen verta, ei mitään lauttasaareja vastaan, mutta suomalainen kulttuuri. Niin kun täällä niin kuin parjataan sitä, että se myyjä kysyy, how are you, have a good day sir, ja take care, what's up, ja kysyy, miten menee, ja sitten täällä parjataan, no ei sitä oikeasti kiinnosta, miten sulle kuuluu. On silti paljon nastempaa kuin se, kun se myyjä tuijottaa kenkiä ja sanaa niin 690. Eikä vittu, anteeksi, mä kiroilen ihan tosi paljon, mutta ei sano edes niin kuin näkemiin. Mä tykkään siitä, että sanotaan kiitos, miten menee. Joo, joo. On. Ja siis se, että jos joku keskustelu on pinnallista, niin ei se tarkoita sitä, etteikö se sama ihminen olisi kykeneväinen myös niin syvällisempää keskustelua. Niin. Että se monta kertaa niin kuin sivutetaan sellaisena, että se on pelkästään nyt sitä pintaa. Joo, ja ei voi yleistä. Iso mesta asuu erilaisia ihmisiä tosi paljon. Mutta niinku, kyllä se semmoinen Boulevard of Broken Dreams niinku on totta. Kyllä sä löydät sieltä ne 2,5 miljoonaa tarjoilijaa, joista piti tulla näyttelijätähtiä. Kyllä. Ei kuunnellut apua. Niin. Tuohon vielä. Sä sanoit siitä Las Vegasista, että osa jengistä on muuttanut sinne, joo. Ja verotussyistä. Las Vegas, jos joku on tietyllä tavalla niin kuin... Mutta ei kukaan siihen stripille, vaan ne hengaa siinä stripillä jossain kasinon edessä, vaan että siellä on siis ihan oikea niin kuin elämä. Yhteisö. Joo, joo. Mutta silleen, että se on steroideissa tuo Las Vegas, niin kuin amerikkalaista viihdebisnestä, joka on muutenkin steroideissa niin kuin suhteessa muuhun maailmaan. Niin nyt kun, jos sä oot painanut tätä niin kuin reilu 30 vuotta tässäkin bändissä, niin. Tätä hommaa, ja todella parit bileet on nähty, niin kuitenkin siinä aikana on jengi, jotka on esimerkiksi vetänyt keittoa siinä muutaman vuoden, ne on pöhöttynyt sellaisiksi aivan karmeiksi säkeiksi, ja sitten ei niitä tunnisteta enää niin kuin tavallaan tähdiksi. Niin mikä, siis okei, ehkä sä oikeasti juot vähän ihmisten vertaa ja elät ikuisesti, mutta mikä siis äijä joutuu treenaamaan ihan raivopäisesti, että sä pystyt edelleen olemaan niin kuin ns. Tuossa kondiksessa. Että se, niin, mä yritän vaan sanoa sitä, että kun herkkuja on ollut koko ajan tarjolla niin. Viimeiset 30 vuotta niin. Ja sitä keittoa, niin jos niin. Saatat sen ja alat työksessä kiskoa sitä, niin. Niin sit se on niinku siinä. No toinen merkkipäivä haastissa oli Hesari, joka yritti puhua, että joo, et sullehan visi toi fyrkka tosi tärkeä. Mä et, what? Ja et kuka Suomessa ylipäätään edes haluaa puhua fyrkästä, paitsi te tässä ohjelmassa. Mutta tota, niin. Ei mekään omista fyrkistä. Mutta me puhutaan vaan muiden fyrkistä. Mulle, niin kuin, jos mun pitäisi priorisoida, tietenkin perhe ja maan isä, ja niin, mutta jos mun pitäisi niin kuin itsekkäästi priorisoida mulle tärkeät asiat, niin tietenkin ykkösenä on terveys, kakkosena on aika, niin kuin sä et voi ostaa sitä aikaa millään rahalla. Et sulla on pakko olla niinku semmoista me-timea
Ja tota, vaikka kuinka menestyt tai et menesty, niin smell the roses välillä, että koko ajan paahda. Ja mun paras tapa, mä nautin juoksemisesta ihan sikana. Siinä, joka aamu? En kerkeä, koska tänäänkin mulla on, en edes muista kuinka monta haastista. Mutta tota, nyt viikonloppuna, meillä on perjantaina Madrid ja lauantaina Barcelonas keikka, niin mä sain järkättyä 4 vapaapäivää ja niin mä jään, Barcelona on yksi mun lempibiitseistä juosta. Niin mä en aio tehdä siellä mitään muuta kuin juosta sitä biitsiä joka päivä edes takaisin. Mutta sulla ei maistu se keitto siis? Sori. Siis soppa, onko se ei ikinä maistunut sulle? Sulla kuitenkin on baari. Kyllä mä oon niinku marinoinut kyllä tämän koko Lauttasaaren edestä. Ihan reellisesti sanottuna, mutta jossain vaiheessa niin kun alkoi huomaa, että se alkaa aika paljon väsyttää ja sitten sitä alkoi huomaa, että ei sitä ehkä tarvikaan tehdä joka päivä. Ja mä oon nyt 50, niin kun eihän siitä tulisi mitään. Et mä oon kuitenkin mieluummin muusikko ja mun mielestä mä saan siitä paljon enemmän kikseä, että mä juoksen sen Barcelonan biitsin edes takas, kuin siitä, että mä niinku oon aamuun saakka baarissa, sit mä aamulla nukkuu hirveä olo ja hiki puskee. No. Oliko sulla joku vaihe nuorena, jolloin sä yritit elää rockikliseet todeksi? Kun otetaan huomioon, että rockiin kliseet kuuluu aika olennaisesti, niin vedit se jossain kohtaa ihan kaasupohjassa? Musta tuntuu, että mä tein ennen mitään bändijuttuja. Jaa. Tai silleen, että semmoista mun mielestä ihan normaali teinijuttu. Ja silloin kun ollaan puberteetti-iässä, niin tytöt kiinnostaa ja niin poispäin. Et mun mielestä mä tein ne jo silloin. Jussi, eikö ole yhtään hajotettua hotellihuonetta edes nuorena? Oh. Siinä oli painava syy, mutta ei mennä siihen. Sitten mulla oli ihan fiksukin. Sitten mulla oli yksi TV-heittokilpailu ikkunasta. Ja tuota, mä sain mun rumputeknikon siihen jeesaamaan sen ruuvas siitä hotellihuoneen seinästä irti. Siinä samalla se muistutti, että kenen liksasta tämä vähennetään. Sitten mä ruuvaan takaisin. Mutta onko se hotelli, jonka te hajotitte, niin se kusetti teille? Se oli minä. Okay. Ihan yksin. No, mutta siis, kusettiko se sua vai? Ei mennä siihen. Okei. Okay. Siihen oli painava syy. Right. Se oli Monakossa. Oi, hienoa. Kuulostaa kalliilta. Se oli tosi kallis. Mä ymmärrän, miksi sulla oli vähän rahaa noihin aikoihin. Maksat sitä skriittaa pitkä pätkä. Hei, otetaan riffistä kiinni ja tuosta baarista. Joo. Niin nyt oli käsittääkseni aika, milloin levyyhtiöt Suomessa soitteli aina sulle, kun oli jotain ulkomaan eläviä kylässä. Kyllä. Eli että Jussi, hei, sä tiedät parhaat bileet, mihin meidän pitäisi mennä, täällä on nyt nämä jätkät on käymässä. Näin on, mutta yleensä se oli ne bändit itse, jotka soitti, mutta myös levyyhtiöt kyllä. No niin. Joo. Ja onko tämä totta, että se lähti siitä tämä baarin ajatus itsellesi? No joo, no silloin kun mulla oli se niin sanottu entertainment manager pesti. Sitten mä ajattelin, okei, voin mä tehdä niin. Ja sitten oliko seuraavalla viikolla mulla oli joku 18 kovasta pihalla ja toin sille Slipknotin ja Machine Headin ja niin kuin ihan kaikki siihen mestaan. Ja se oli niin kuin mun duuni, mutta kaikilla oli hauskaa, että niin kuin ketään niin kuin vedättänyt. Että mä tarjosin niille hyvät bileet ja ilmaiset keitot ja baari oli tyytyväinen ja sai siitä feimiä. Ja nyt sitten toi mun oma baari, niin ei sitä hirveästi tarvii promoa, että kaikki kyllä, tai se skene on silleen kuitenkin aika pieni, että kaikki tietää, mihin mennään Suomessa, että mennään sinne riffiin. Joo. Ja nyt sitten, kun se on kuitenkin erilaista tuo baarin pitäminen kuin esimerkiksi niin kuin klubin pyörittäminen baarissa, koska se joutuu ajattelemaan niin kuin helvetin paljon syvällisemmästä asiaa, niin mitä 7 vuoden kokemuksella, minkälaista hommaa? No esimerkiksi Hampuri verrattuna, niin että miten se siellä meni, niin pikkasen erilainen homma, kun täällä Alvira on aika hauskoja veijareita siellä. Aluehallintovirasto vai? Niin, että ei. No esimerkkinä muistan niin heti eka päivä,
me laitettiin, oli kevät, ja mitäs laitetaan tähän Terdelle, tietysti semmoinen liitutaulu, että tulkaa tänne. Joo. No laitan vaikka, että kylmää bisseä. Ei saa. No mitä helvettiä, no, sä et voi kehua, että sulla on kylmää bisseä, että se on muka kylmempää kuin, niin kuin tuo naapurissa. Että sä voit kyllä laittaa, että olutta. Okei, okay, siihen adjektiivi ei voi lisätä. Joo, että sä et voi kehua. Niin kuin, mutta siitä lähdetään, niitä on miljardeja esimerkkejä, mutta kyllä sitten oppi niinku aika hyvin, että yhteistyökumppanit on tärkeitä ja sitten kelle olla kivoja ja ketä ei ehkä tarvii. Ja me ollaan oltu aika kivoja, esimerkiksi niinku Brooklyn Brewery kiitti meitä, me ollaan niin promottu heitä parhaiten koko maassa ja ne on kutsunut meidät heidän panimolleen tutustumaan nykiin niiden mestoihin. Sama juttu Jack Danielsia, me myytiin eniten koko maassa ja he kutsui heidän tehtaalleen niin kuin tutustua Tennesseeihin, että miten tämä tehdään. Ja siellä oli muuten makea, siellä kierroksella sitten ihan lopuksi, siellä oli yksi seinä, missä oli sellaisia kultaisia kylttejä, missä oli nimi, tiedätkö, Frank Sinatra ja kaikki. Mitä nämä kyltit on? No nämä on nämä tyypit, jotka on tilannut oman kokonaisen tynnyri. Niin kuin semmoisen helkkarin ison. Okay. Kyllä nyt oma tynnyri tilataan. No, tilattiin nyt, me ollaan menossa hakemaan neljät. Okei. Okay. Eli meillä on oma riff Jack Daniels. Siisti. Ton kai mä sain sanoa, mutta mä en saa sanoa, että se on tosi hyvä. Ainakaan se kylmä. Paljon semmoinen tynnyri vetää? Tuliko siitä, vitsi, se pullomäärä, mitähän siitä tulee? Mä en nyt muista. Sanotaan, että se on tämän pöydän korkunen ja se on näin leveä. Okei, sitten tulee 10 000 ravintola-annoksia. Kyllä, joo. Hei, viinasta puheelle, tai alkoisista puheelle, sä oot myös Alkon listoilla. Scandinavian Jussi 69 Chili Shot. Onko tämä vielä myynnissä? Eikä noista saa sanoa. Ei varmaan saa, mutta kokeillaan nyt silti. Siis tämä on, on kuitenkin, onko tämä salmiakki kossuu, jos on ehkä joku spicy-vivaade, vai mikä tämä? Se on enemmän laku ja chili. Okei, laku ja chili. Tulee tahmeen fiilis, kun katsoo tätä pulloa, mutta varmaan hyvä. Se on. En mä voi sanoa tuon mitään. Vanha alkoholikirjoittaja virittää ansaita. Hei, mutta tuohon, jos miettii tuota baaria tai yleensäkin niinku viihdebisnestä ja musabisnestä, niin tuossa on mainitsemaan Jon Bon Jovi on yksi niinku esimerkki, mikä on tehnyt sen, että paitsi ollaan menestetty, myyty paljon levyjä, mutta sen lisäksi hän on niinku aika taitavasti organisoinut sen. Se valkoviinibisnes on varmaan isompi kuin Bon Jovi. Niin. Ja kato George Clooneya ja The Rockia ja heidän tegilathan niin kuin biljoonista puhutaan, dollaribiljoonista. Amerikan, Ne myös on vissiin jollain ihan siis miljardeja. Joo, ihan tajutonta. Joo. Onko sulla joku sellainen, kenet sä oot haistellut tavallaan tuossa kenessä mallia, että kuka on niin kuin hoitanut hommat erityisen hyvin? No, en mä nyt, ai onko mä pöllinyt jonkun ajan? Ei, vaan lähinnä, että onko joku toiminut innoittajana? No siis aikanaan mä luulin, että on siis, nuorempana mä kelasin, että mä en halua mitään plan B:tä, ja musta se onkin se syy, miksi me ollaan onnistuttu. Muilla oli kyllä päivätöitä ja muita, mulla ei ollut mitään, että kaikki siihen bändiin. Ja jos mulla olisi ollut joku plan B, tai joku, josta olisi tullut vaikka hyvä elanto tai silleen, niin se olisi saanut mut ehkä liian mukavuuden haluseksi, että olisiko mä jaksanut vetää sillä rikkinäisellä pakettiautolla jossain lumisessa Italiassa niin kuin ilman liksaa. Että kaikki siihen. Sitten myöhemmin, niin kun alkanut olla niin kuin erilaisia juttuja ja sitten mä en tiedä, että onko mä brändännyt mut vai onko musta tullut brändi, kun yhtäkkiä niin kuin mut haluttiin joka paikkaa ja niin poispäin. Sitten mä huomasin, että tätä voi nyt käyttää niin kuin erilaisissa jutuissa ja kelasin, että ehkä tää on ihan hyvä, ettei ole kaikki munat samassa korissa. No nyt mä palaan siihen covidiin, missä mä haluan puhua, mutta ravintolayrittäjä, muu esiintyvä taiteilija, niin, että siinä meni sekin, että kuinka monta niitä koreja pitää oikein olla. Mutta mä dikkaan noista kaikista.
Ja se, sama juttu, toi radio, niin kuin tiedät, että ollaan oltu samalla kanavalla, mulla tulee siellä niin kuin 15 vuotta täyteen jo. Mä dikkaan siitäkin. Ja edelleen niin kuin, mulla on rock'n'roll-ohjelma. Niin kuin, et mä tekisin sitä niin kuin himas yksinään. Ja niin kuin, ja on aina digannut kuunnella niin kauan kuin mä muistan sellaisia. Ja sitten mä niin kuin päätin, että heti helkkari, että mä alan tekemään näitä. Ja mä menin vaan ilmoittaa, että mä alan muuten tulee tekemään tänne sunkin ex-pomolle. Tuli sanomaan, että mä aloitan nyt ohjelman. Ja oliko se hetki muuten joku sellainen, että sä joudut, kun mulla oli jotenkin sellainen kuva siitä ajasta, kun sä tulit sinne, että se oli tavallaan ensimmäinen kerta, kun sä oot vähän niin kuin toimistohommissa, koska siis... Joo, se oli, ei mulla ollut esimiestä ennen sitä illonkaan. Niin kuin, ja mä tavallaan dikkasin siitä, että joku sanoi, että tämä menee, koska jos tuossa bändin jutus mielestä, niin mä tiedän aika hyvin, mitä mä teen, ja mä tiedän, mitä kannattaa tehdä. Mutta niin kuin tuossa radiojutus, mähän tuli henkselit paukut, vitsi, mä oon tehnyt 4000 haastattelua, en ennenkin radiossa puhunut, mä tiedän just tarkkaan. No ei siinä kauan mennyt, kun sä huomaat, että sä et kyllä tiedä helvettiä siitä hommasta. Niin se oli aika nasta fiilis, niin kuin mä oon ollut reippaasti yli 30 ekaa kertaa, kun yhtäkkiä esimerkiksi sanoin, että tää on hyvä juttu, tää on huono juttu, tee enemmän tätä vähemmän. Niin se oli aika mageeta. Joo. Mitä hei nyt, kun uutta levyä äänitellään, rupeaa olemaan valmiin puolella, niin tehdäänkö sitä niin kuin päivätyötä, että sovitaan, että tänne tullaan 9:00 ja sitten levytetään, vai onko se enemmän sellainen battle-luola, minne sulkeudutaan kuukaudeksi? Nyt toi jälkimmäinen, silloin 2000-luvun alussa tehtiin Johnny Lee Michaelsin kanssa levyjä. Se oli, aina sovittiin, että tuu 3 päivällä. Sitten kun kello oli 7 illalla, niin sitten se vasta vastasi puhelimeen. Mä just heräsin, että voitaisiin tulla 3 päästä. Sitten tehtiin 3 putkea ja siellä ei ollut kelloja syystä niin kuin seinällä ja siellä oli aina pimeetä. Ties aina vaan, siitä ties paljon kelloja, että sitten kun studio oli täynnä jengiä, niin ties, että kermassa ja soodassa oli tullut pilkku ja ne tuli jatkoille meidän studioon. Toi on hyvä. Silloin sitä tehtiin niin. Nyt se tehdään niin kuin aika lailla niin kuin silleen, miltei ihan virkamies aikaan, niin että tuona päivänä tuosta tuohon tehdään. Koska se tulee ulos? Alkuvuodesta. Jos mä nyt en muista väärin, niin helmikuun niin koko paketti. Ja nyt on toi EP, missä on 4 biisiä. Siinä on 3 sinkkuu plus bonus live-biisi, joka tuli nyt. Ja nyt me ette, sä sanoit tällä viikon myöhemmin, niin Madrid, Barcelona soittaa. Ja nyt kun tuossa oli sattuneesta syystä vähän taukoa tuosta livesoitosta, niin kerro vähän fiiliksiä, kuinka hieno on päästä takaisin kuin lavalle? Kyllä se nyt siis, olihan viime vuonnakin festareita, ja kyllä tämän vuoden festareja se vaistosi jopa yleisöstä, että jengi oli janos, ne oli niin nälkäisiä, että et se oli se riemu oli niin kuin joka suunnasta, mä puhun nyt tekniikasta, yleisöstä, esiintyjistä ja kaikista, niin kuin oli sen vaistos, että joku esimerkiksi Rockfest, niin sää oli kuin Game of Thronesin se talvimaailma, niin kuin ihan hirveä sää, mutta kaikki oli niin fiiliksissä, että kukaan ei mainannut siitä mitään. Joo. Ja niin kuin, oli se siistiä. Mitäs nyt sitten, jos ajattelee teidän bändin stylea, miltä olette tehnyt käytännössä nyt reilu 20 vuotta. Mulla on sen kuva, että silloin Ysäri, ennen kuin te teitte läpimurron sen Gothic Girlillä, niin te olitte enemmän... On biisi. Okei. Niin te olitte enemmän ehkä vähän niin kuin Hollywood-rockia. Mä muistan, jollain teillä oli vaalea tukkakin ja sit oli... Minä? Se oli sinä, jolla oli vaalea tukka. Vähemmän gootti. Vähemmän gootti, sitten oli kaikkea tyyliä niin kuin Amerikan rautaa alla erilaisissa promoyhteyksissä ja muuta. Onko tämä... Okei, vampyyrihommat, yleinen mystiikka, ehkä jotain niin kuin, tietysti kristiuskosymboleita aika monessa jutuissa biiseen myöten. Niin onko sä niin kuin
Miten hengellinen jätkä sä oot, vai onko tää enemmän vaan niinku se style, mikä teidän bändillä on? Onhan mä hengellinen, ja kaikkihan nyt ollaan niinku surullisia juttuja tapahtuu, ja jotenkin ne pitää käsitellä niinku niihin sen enempää menemättä, mutta tota, no se vampyyrijuttu silloin sattui olemaan, se oli jännä, kun me julkaistiin Helsinki Vampires-niminen DVD, mikähän vuosi se on ollut ja muuta, ja sitten tota, tää on aikaa MySpace, joka oli iso syy, mikä tota, breikkasi meidät Jenkeissä, me oltiin MySpaceissa tosi iso, joo. Ja sitten alkoi jenkkirundit. Samaan aikaa tuli niinku Twilightit ja nämä Vampire Diaries, ja se oli yhtäkkiä, että wow, et nyt on muuten meillä aika hyvä sauma, ja se kyllä näkyy ihan sika hyvin. Niinku, että me oltiin niinku aika isos aallos mukana, mutta silti mä kokisin niin, että mitä epätrendikkäämpi sä oot, niin se on sun etu silleen, että mitä enemmän on muodis EDM ja hip-hop, ja sä vedät sitä sun rockiin, niin ei se ole mihinkään kadonnut. Ja niin kuin, et silloin 2000-luvun alussa, kun niin kuin meidän levyt alkoi myymään tosi paljon, sitten oli niin kuin 200 wannabe 69-naisia, ja joka bändissä oli mun näköinen jätkä, ja niin poispäin. Et silleen, et, ei se ole niin kuin mult veke, että jos on... Ei edes räppi ole viime aikoina ollut niinku, nice singer-songwritereita, niinku on ollut ne isoimmat jutut. Niin tota, ei se ole mun mielestä ei me olla niinku haettu jotain, jos sä yrität olla trendikäs, niin sä oot silloin jo automaattisesti 5 vuotta, no ainakin 5 minuuttia jäljessä. Kyllähän sunkin, jos katsoo sun julkista kuvaa, esimerkiksi nyt mitä sä oot tässä, niin ei nyt voida sanoa, että et sä myöskään niinku olisi trendikäs sille, mitä sä pukeudut tai muuta, mutta sä tarkoitat tästä trendikkyydellä sitä, että minkälaista se musa niin, on ja kuinka aloharjas se niin, on. Joo. Niin, tiedät sä, mitä näin nyt oli tässä niinku just toi viimeinen 10 vuotta, kun joku Skrillex tulee yhtäkkiä. Kyllä. No, sitten kaikki haluaa tehdä jotain Skrillex-juttua, niin ne tulee 2 vuotta myöhemmin, ja se on mennyt jo. Ja, niin kuin, ja jotenkin se on niin laimeeta, ja se jotenkin, se 2000, tasan 2000, millennium oli jotenkin rockin kannaltakin, se oli niin kuin todella ankeeta. Semmoista niin kuin turvallista Amerikan radiorockia jotenkin, ja kaikki kuulosti ihan samalta. Nyt niin kuin onneksi on ollut niin kuin kivoja poikkeuksia, että on ollut tämmöisiä, jos tiedät, Greta Van Fleet tai Rival Sons tai tämmöisiä nuorempia bändejä, jotka niin kuin kuulostaa vanhan koulun rockilta. Mutta ei se mitään, siis mä oon kyllä kiinnostunut, mä oon kiinnostunut ilmiöistä, mä kiinnostaa, että miten ilmiöt tapahtuu. Se ei välttämättä tarkoita sitä, että mä kuuntelisin, mutta mua kiinnostaa, että miten joku Billie Eilish on niin kuin tullut niin isoksi, tai Justin Bieber, tai että miten TikTok breikkaa jonkun tyypin. Ei se tarkoita sitä, että mä vietän päivän tsiikaan TikTokissa jotain niin kuin hölmöilyvideoita, mutta mä kiinnostaa ne ilmiöt, niin kuin, että miten se tapahtuu. Se on yksi syy, miksi mä menin Idolsiin tuomariksi, että mä halusin nähdä, miten maailman suurin, silloin kun TV:ssä oleminen oli vielä big deal, että mä halusin nähdä, miten maailman suurin viihdekoneisto toimii sisältäpäin. Ja se oli tosi niin kuin mielenkiintoista. Sun stylisoittajan rumpuja on jopa niinku rumpaleiden kesken aika energinen, isoja liikkeitä ja näin. Niin, noin mun fyssaritkin sanoo. Mä just sitä, että se kokit sanoi, että ei pysty niinku enää tietysti jäädä niinku pilkkoon, kun menee niinku paikat paskaksi. Niin miten sulla on fysiikka kestänyt? Välttävästi. On mulla muutamalla tonnilla kortisonia tuossa olkapäässä ja ei onne sarminut leikellä. Ja mulla on... Jarkko Nieminen on mun hyvä frendi, niin se on niinku ohjannut mut hänen fysiotiimille, jolla mä korjaan itteni ennen ja jälkeen rundia. Sulla on niinku samat velhot kuin huippu-urheilijalla. Joo. Ja. Hei, se pitää kysyä. Yksi sellainen niinku, mun mielestä makeampi showcase oli se, kun sä olit soittaa Starikan katon rumpu ja Cheekin tuplakeikalla. Mä muistan, mä olin katsoa sitä, että mä mietin, että
sä et voi kuulla mitään tonne ylös ilman niin kuin korvamonitorointia, ja et sä soitit siellä niin kuin väliin kaatosateessa niitä kannuja. Niin kerro vähän siitä eventistä, siis niin kuin, että miten absurdi se oli olla siellä stadika kattonut siika alaspäin. Kumpana päivänä sä olit? Mun mielestä mä olin lauantai, mun mielestä mä olin jälkimmäisen päivänä. Joo, silloin satoi pahemmin. Siellä oli semmoinen jätkä, jonka duuni oli siikaa sitä ukkoskarttaa ja sanoa, että pelipoikki, että nyt alkaa jengi kuolee. Ja mä oon siis siellä sen teräsrakennelman katolla paljon jaloin, nyrkki pystyssä. Ja se oli joku 0,3 sekkaa, niin kuin oli se, että et näin lähellä se oli, että olisi niin kuin vedetty se veke. Se on muutamasta metriä se, mihin se iskee. Joo. Se oli siisti juttu, ja jengi kysyi, että pelottiks tai jotakin, ja se oli se kaikista korkein Pekka Niska, joka mut sinne hilas. Ja niin sut pitäisi nostaa nosturille sinne katolle. Joo. Niin kuin, mä menin sinne siis salaa ja sitten ryömin sinne niin kuin jemmas, niin kuin, että mä oon siellä sit, niin kuin, hetkessä. Just niin valmiina sitten. Joo. ja niin ei siinä mitään spennannut eikä muuta, kun mä olin niin kuin man on a mission, että mä menin hoitaa mun homma ja sitten mä tulin alas. Sitten vasta kun mä tulin alas, mä huomasin, että jumalauta, mä tärisen, kun mä oon niin jäässä. Mutta siis minkälaista se oli soittaa, että siis sä kuulet pelkästään tietenkin ainoastaan korvissa. Joo, sen, mitä no aina mulla on kormonitori. No totta kai mutta sä et varmaan nähnyt niin yleisöä, sä et nähnyt muita esiintyjiä. Kyllä siitä aika hyvät näkymät oli. Okei. No mutta siis tunnelma soittaa rumpuja kaatosateessa. Kuitenkin festareillakin on, eikö niin, kattopään päällä yleensä, jos soitetaan, niin siis on se visuaalisesti helvetin hyvän näköistä, kun kalvoista lentää. Oli se todella siistiä, ja mä oon Jarelle edelleen siitä kiitollinen. Siis me suunniteltiin sitä tosi pitkään, niin, siis vuosia. Mä en edes tuntenut Jare. Mä tein, sekin oli yksi klubijuttu. Mä tein yhden DJ:n kanssa klubikeikkaa, silleen, niin kuin, tai leffa enskareita ja joku Hennessy Möet Party, ja niin kuin, että DJ ja mä. Niin kuin way back. Ja sitten sinne tuli hyvin pukeutunut, hohtavan valkoiset lenkkarit tuolevat, Jare, olisi kiva tehdä jotain yhdessä joskus. Ei mulla ole ajojukaan, mitä se on, kuka se oli, mutta se oli tosi nasta jätkä ja seurasin hänen uraa. Meistä tuli hyvät frendit ja me suunniteltiin, että joku päivä me tehdään sitä joskus. Ja sitten kun se kuiskasi, että hänellä on tämä stadikko-unelma, niin olisiko tämä se paikka. Et, kiitos Jare. Okei, siisti. Mitä hei, tällaisen keikan jälkeen, hirveät adrenaliinit varmaan, sitten ei tavallaan, niin vaikka tekisi pitkäänkin, niin sitten se aina semmoiset kiksit. Niin miten sä tuut alas niistä kierroksilta, kun sä meet himaan? En mä mennyt himaan. Okay. Se on se salaisuus. Tässä kohtaa mentiin sinne baariin. Kyllä, ja poltiin siellä pari päivää. Se on oikein. Okay. Onko sulla jotain yleisesti ottaen, niin kun joka keikan jälkeen ei varmaan viitti lähteä? Nyt esimerkiksi jenkkirundelma on muuttanut mun rutiiniin silleen, kun yleensä mä en nähnyt edes päivänvaloa niin kuin 8 viikkoa. Niin nyt mä oon muuttanut mun rutiiniin. Eihän se uni tuu heti, kun sä tuut lavalta. Mutta mä oon niin kuin se eka suihkussa ja eka siellä bunkas verho kiinni. Ja sitten mä tsiigaan jotain Netflixiä tai luen tai kuuntelen musaa ja muuta. Ja sitten käytän aikaa, niin mä tsiigaan. Mä en dikkaa käydä salilla, mutta rundille ei voi juosta. Mä en dikkaa juoksemista. Ei voi juosta syystä, että kun sä et kerkeä pyykätä sitä hikivaatetta. Yeah. Niin mun harrastus on esimerkiksi jenkkirundille, just mä kooklaan seuraavan stadin parhaimman salin. Sitten mä kysyn kuskilta, että monelta me saavutaan, ja silloin kun on arrive, loadin ja sitten soundcheck, niin se on yleensä tunti 15 minuuttia aikaa, niin mulla on Uberi siinä heti suoraan salille, sitten siellä niinku puoli tuntia jotain, ja se on mun oma aikaa, ja siellä on kuitenkin parempi suihku kuin siinä Venuella, se paskanen homeinen suihku, missä bändit on kussut sinne lattioille aina. Ja sitten mä oon saanut niinku siitä meidän kuplasta sen puoli tuntia aikaa normaalien ihmisten keskuudessa ja noin. Mä oon alkanut dikkaa siitä aika paljon, ja just pari viimeistä jenkkirundia mä huomasin, että mä näin enemmän niin kuin asioita, mitä ennen mä osasin nimetä
kaikki maailman parhaat rockklubit niin kuin ulkomuistista joku 3000, niin kuin, niin nyt mä aloin kerää, että okei, mä juoksen Golden Gatein edestakas tuolla, sitten Gracelandissa pitää käydä, vaikka mä oon käynyt siellä ennenkin, Princen himas pitää käydä, mä oon, Rock and Roll Hall of Famessa pitää käydä kahdesti, ja niin kuin kerran nyt tehdä asioita, oon jättänyt se yöhäsläämisen aika paljon vähemmälle. Mötley Crüe teki joskus biisin liittyen niin kuin eri strippiluoliin, missä kiersi kunnianosoituksena biisissä Girls, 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 niin siinä niin kuin lyrikoissa heidän omat suosikit, niin koska sä teet biisin näistä sun suosikkimestoista, koska niistä sais, eiks niin? Niin, no ai näistä punttisaleista. Niin, tai näistä mitä sä luettelit äsken tuossa tavallaan sightseeing mielessä. No mä en kirjoita sanoja, Jyrki tekee kaikki sanat. No niin, okay. Joo. No niin, sen ymmärtäis. Yksi vaiheen elämää kysymys on pakko esittää. Miltä se tuntuu, kun teidän biiseistä tehdään versioita nyt tällä hetkellä siellä telkkarissa, jotka kuulostaa aika erilaisilta kuin ne alkuperäiset teokset? No ensinnäkin musta on mahtavaa, että Jyrki on siinä, että nyt kenties Suomen media ja yleisökin oppii, että tässä bändissä on muitakin kuin minä. Ja meidän yhtyeen laulajan nimi on Jyrki. Jussi 69 ei ole siksi näin naisin laulaja. Ja sitten ihan sairaan siistiä. Yhden jakson mä oon nähnyt. Hei. Kello soi. Kello soi. Kiitos vierailusta Jussi 69. Koska kuningas on kuollut, kauan eläköön kuningas. Yhteistyössä Big Bank. Lainaa kiinteällä korolla.